Joo, eli meillä on nyt Milgearilla yksi tämmönen Gavin M134 Minikani. Vähän niinku aluksi ajattelin, että tilataan se myyntiin, mutta se oli niin siisti, että ostettiin se firmalle itelle. Ja me ollaan nyt muutamassa pelissä ajoneuvomontilla sitä käytetty, mutta jos sitä haluaisi vielä siinä vähän parantaa, niin meidän pitäisi tehdä siihen ne ajoneuvokahaavat, joka on ollut projektina varmaan 2 vuotta. Sitten tää on tosiaan hienoa, kun tässä on tää ohjekirja, jossa on noin 7 miljoonaa sivua, jotka on kaikki japaniksi. Jossa vaan näytetään täysin, miten tää puretaan. Ja sitten silleen, ekalla kertaa kun me alettiin käyttää sitä, niin hoksattiin vaan, että yksi piippu ei ammu ollenkaan. Mietittiin, että mikähän vittu siinä on, ja purettiin se atomiksi. Ja sit siinä selvisi se, että noi kaikki piiput pitää freespinnaa. Silleen, että jokainen kuula on ampunut yhden kuulan läpi. Että siellä on sisällä se syöttölaite, että se vetää se syöttölaitteen varmasti täyteen kuulaa, koska jos siinä ei ole kaikkialla niitä kuulia, niin siinä käy silleen, että se alkaa silppua se. Et siinä oli tosiaan yksi noista piipuista oli ihan täynnä palloa. Tai semmoista kuulamurkkaa. Tosiaan käyttää moottoripyöräakkua. Sitten tossa on toi virtaregulaattori. Tämmönen laatikko. Niin voit sit miettiä kuinka kiva täällä on kenttä pelata, kun sulla on tämmönen laatikko plus moottoripyöräakku repuussa. Ja sitten on ite vehe, joka painaa ihan vitusti. Kuulaahan tää syö ihan homona. Tulinopeus on 50 kuulaa sekunnissa. Ja valmistaja ei suosittele ampumaan yli 6 sekunnin pituisia sarjoja. Tuohan sekin jo 300 kuulaa. Tällä nyt ihan hauskasti pärryttää. Että. Jengi varmaan kiinnostaa, että paljon se painaa ja mikä tommosen hinta on kaikki ne akkuinen ja tarvikkeinen. Niin kuinka paljon tämmösen niin pelikuntoon saaminen kustantaa? Pelkkä pyssy on 4,5 tonnia. Tää painaa jonkun, mitähän tää nyt oli joku 18 kiloa. Ilman akkua ja regulaattoria. Siihen vielä akut päällä ja varmaan vähän kuulaakin. Joo, no ihan menee rahaa. Niin, ei noi moottoripyöräakut nyt ihan älyttömän kalliita oo, mutta se vaatii. Että meillä on nyt 2 noita varta-akkua tätä varten. Ihan hyvin niillä on pärjää. Katso nyt, jos sitä vielä tänään jossakin raunissa pyöräyttäisi tuolla. Jos jollain sattuu nyt ole 4,5 tonnia ylimääräisrahaa, niin vieläkö teidän kautta on tilattavissa näitä? Pitää vähän selvitellä, kun tää on nyt ollut aika pitkä autostokki, että se voi olla, että niitä ei tällä hetkellä oikein saa mistään. Sitähän on parina pittuutena saatavilla. Toi on se pitempi versio ja me ollaan mietitty, että jos siihen jostakin, jos jaksais alkaa väsäämään, niin vaihdettaisiin piiput, koska sen sisäpiiput on nyt ainoastaan niin tohon asti? Joo, tohon roadiin asti pitkä. Et se toi loppupiipun pituus menee nyt vielä tällä hetkellä ihan hukkaan. Oletteko te miettinyt, onko siellä niitä perus AEG sisäpiippuja, voiko sitä jatkaa? Kun mä en oo ihan varma. Mä en nyt muista se. Tosi Tässä on ratti. Pitäis olla tratti. Paljon sinne mahtuu kuulia? 3000. Monta sekuntia se? Staattinen liikku. Sillä ei hirveen kauan laula. Se ampuu minuutissa tän lippaa siihen. Laitetaan johot kiinni ja sitten pitää huolehtia siitä, että Better if you make improvise with the BBs. pitää huolehtia siitä, että piipuissa on kuulaa ja lippaassa on kuulaa. Tää ei saa ampua tyhjää. Mitkä on seuraamukset ampuu tyhjää? Kuulat paskoo sinne syöttösirppirattaaseen ja sitten se on koko pyssy auki. Eli jos ammut ihan koko pyssyllä tyhjää, niin se ei haittaa? En mä tekis sitäkään. Ei se, valmistaja ei suosittele. Ei. On se vissiin periaatteessa mahdollista kyllä. Se vaan pitää olla tosiaan ihan tyhjä sitten. Mites tossa jos loppuu kuulat Ootas vetää ne kesken kaiken? piiput ensin ennen kuin... No freespinnataan. Mä sanon, että on Katlingi. Vanhat kunnon se kahva, mitä sä kyllä. Joo. Varmistaa vaan, että siellä on piipuissa kaikissa kuulla. No, pitää. Meneekö tosta hajalassa sillä on kuulat loppuu kesken? So basically you need to spin the barrels until every barrel has fired twice. So it makes sure that
Feed sprays full of PDs. Mä käyn katsoa, jos tässä ei ole, niin otetaan sitten se toinen. Kumpi nappi pidi ekaan? Sille ei ole väliä. Nope. Niin mitenkäs kun loppuu kesken menon kuulat, niin hajottaako se sitten? On se periaatteessa riski, mut kyllä se niinku tietenkin huomaa, kun se alkaa tyhjenee. 12 volts or something? Yeah. Yeah, 12 volts. On se, että on viimeksi käytetty viime kesänä Kemissä. Sen jälkeen ei ole ollut tarvetta, niin akut olivat sitten siinä varauksessa kun ovat. Toi voi olla se, mikä ammuitte Kemissä tyhjäksi. Se voi olla. Toivotaan. Tästä Se voi voi tulla olla, se voi antikliimaksi. olla. Meillä ei Tästä- kato laturia firmalla nyt, niin me ei voitu testata ladata. Otetaan EP:stä virtaa. No voihan sitä ottaa varmaan ehkä siitäkin virtaa. Siitä voi ottaa. Tuutko vähän lähemmäs? No fucking idea. Lähemmäs vähän. Paljonko mulla on tapeita tällä porukalla? Are you gonna buy some bike? Shoot it in and on the dragon. You can buy. Kokeillaan nyt. Oi mitä? Look like a Fuck it up. vacuum. Ei syöttänyt. No kokeillaan. Ei pitää priispinna. Oh, now ano pa daan? Tuleeko sitä kuulla? Joo. Anyone want to go to the other side? Look like grasshopper. Joo, tää toimii tosiaan puutarha. Okay, attack and defend. Yes, defender. But let's bring the car inside. Ota, niin. Se oli siitä. Kevyt pieni puutarhatyökalu. Kiitos. Eikö mitään? Sitten toivotaan lähtee vielä käyntiin.